Herra, mä tunnustan, että sä oot pyhä Jumala. Kaikkivaltias ja pelättävä Herra. Ikuinen. Sama eilen, tänään ja ikuisesti. Sussa on kaikki totuuden ja viisauden aarteet kätkettynä. Sä oot elämän lähde. Alku ja loppu. Sä yksin oot ylitse kaikkien ja kaiken muun. Kaikkialla läsnä, kaikesta tietoinen, kaikkeen kykenevä. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Sun pojan nimessä on auktoriteetti. Hänen Golgatalla vuodatetussa veressä on koko ihmiskunnan syntien lunastus. Kristuksen veressä on korkein arvo hengellisissä. Jeesus Kristus lihaan tullut, ylösnoussut Jumalan poika. Sulla on alettu kaikki valta taivaissa ja maan päällä. Mä tunnustan mun syntisyyteni, tarpeeni pelastukselle ja pelastajalle. Itsessäni en ole sitä kykenevä tekemään. Herra Jeesus, mä tuun sun eteen pyytäen anteeksi kaikkea tietoista ja tiedostamatonta toimintaa sun ja sun säädöksiä vastaan. Teen niistä kaikista parannuksen. Pyydän, että sä peset mut puhtaaksi sun verellä. Sussa mulla on auktoriteetti ja valta. Hallitukset, vallat, voimat, istuimet, ruhtinaat ja henget on sun astinlautoina. Mä oon sussa. Mä tunnustan sun jumaluuden ja vallan mun elämäni yllä. Sä omistat mut, Jeesus. Kristuksen valtaistuimen ja Jeesuksen veren perusteella tuon oikeudenkäyntiä varten tuomittavaksi jokaisen tässä rukouksessa mainittavan veden hengen kaikilla niiden hierarkkisilla tasoilla ja kaikilla niiden toimintamekanismeilla. Kaikki hallitsijat ja ruhtinaat, sidottuna meren vahvan miehen. Kaikki agentit ja käskyläiset, kaikki komentajat, kaikki papit ja papittaret, kaikki seuraavat ja valvovat henget, sekä jokaisen niihin kytkeytyvän verkoston, valtuutuksen, mandaatin, sopimuksen, liiton, valan, vihkimyksen, omistusvaateen, syytöksen, tuomion, alttarin, portin, portaalin, pääsypisteen, merkin, sinetin, talletuksen, vaihtokaupan, unien kautta toimivan operoinnin ja salaisen työn. Ja nimenomaisesti jokaisen näistä, Leviattanin, vedessä asustavan Pyyttonin, inkubushengen, sukkubushengen, Raahabin, rannikon kuningattaren, meren, järven ja joen henget, seireenihenget, merenneitohenget, meripedot sekä kalmarin, mustekalan, kraakenin, merikäärmeen, krokotiilin, hain ja meduusan. Pyydän sinua, Herra, vanhurskas tuomari, ajamaan asiani sinun pyhyyden ja totuuden mukaisesti. Kaikki julistettava tuli on Jumalan pyhältä alttarilta taivaallisista tuleva kuluttava tuli, joka nuoli Elian alttarin ojat kuivaksi. Mikään vesi ei kestä sen edessä. Se sama tuli säilyttää kaiken pyhän elämässäni, kuten pensas Mooseksen ja Jumalan kohtaamisessa ei kulunut. Kaikki seuraava koskee minua, perhettäni, työtäni, lemmikkejäni, seurakuntaani, lapsiani, lastenlapsiani, hengellisiä lapsiani ja jokaista, joka on minun vanhemmuuden suojassa. Luovun ja katkaisen kaikki pahat sitoumukset, liitot ja sopimukset veden ja meren henkiin. Katkaisen meren noituuden selkärangan, joka taistelee elämääni vastaan. Meren kerrostumat ruumiissani, tulkaa ulos juurineen nyt Jeesuksen nimessä. Sinä itsepäinen henkipuoliso, eroan sinusta ja käsken sinua päästämään irti minusta Jeesuksen veren voimalla Jeesuksen nimessä. Puran kaikki hengelliset ja unessa muodostetut avioliitot Jeesuksen nimessä. Irtisanoudun kaikista sielun siteistä hengellisten ja fyysisten tahojen kanssa. Käsken kaiken vaikuttamasi yöllisen hyväksikäytön päättyä nyt. Sinulla ei ole enää lupaa vaikuttaa elämässäni, Jeesuksen nimessäni. Nöyrryn Jumalan edessä ja teen parannuksen inkubus- ja sukkubushenkien otetta vastaan. Tunnustan, että olen antanut tilaa seksuaaliselle epäpuhtaudelle, himolle, fantasioinnille, pornografialle, itsesaastutukselle, salailulle, häpeälle, epäpyhille siedun sidoksille, epäjumalan palvelukselle ja jokaiselle väärälle lohdulle, ja että olen avannut ovia yölliseen saastuttamiseen, unien kautta tapahtuvaan painostukseen ja väärään hengelliseen parisuhteeseen.
Annan anteeksi kaikille, jotka ovat käyttäneet, rikkoneet, manipuloineet tai seksuaalisoineet minua. Ja luovun katkeruudesta, itsevihasta ja syyllisyydestä. Ja katkaisen jokaisen suostumuksen, liiton, lupauksen, valan ja oikeusvaateen tältä alueelta. Ja nyt Jeesuksen nimessä katkaisen ja mitätöin jokaisen inkubus- ja sukkubushenkien vaikutuksen minun elämässäni. Irtisanoudun jokaisesta hengellisestä avioliitosta ja spirit spouse-siteestä. Jokaisesta yöllisestä vierailusta, unisaastutuksesta ja seksuaalisesta painostuksesta. Jokaisesta saastutuksen talletuksesta, siemenestä, merkistä, sinetistä, renkaasta, vaatteesta ja ketjusta. Jokaisesta riippuvuudesta ja pakkomielteestä. Jokaisesta viettelystä, koukuttamisesta, kontrollista ja manipuloinnista. Jokaisesta häpeän, pelon, syytöksen ja eristämisen vaikutuksesta. Jokaisesta ihmissuhteiden sabotoinnista ja läheisyyden rikkoutumisesta. Jokaisesta rauhan ja unen varastamisesta, sekä jokaisesta kehon ja mielen levottomuudesta, unettomuudesta, painajaisista, uupumuksesta ja seksuaalisen eheyden murtumisesta. Käsken kaiken tämän poistua kokonaan ilman paluuta. Minä suljen jokaisen oven, pääsyn, portin ja muistijäljen, sinetöin itseni Jeesuksen verellä ja julistan tilalle puhtauden, itsehillinnän, mielen uudistumisen, pyhyyden mukaisesti, eheät unet, terveen rajojenpidon, parantuneen identiteetin ja pyhän rakkauden. Ja pyhitän ruumiini, sieluni ja henkeni pyhän hengen temppeliksi Jeesuksen veren auktoriteetilla, Jeesuksen nimessä. Irtisanoudun jokaisesta meren liitosta, esi-isieni sukulinja- ja perintöliitosta, merivaltakunnalle omistamisesta, merellisestä initiaatiosta ja vihkimyksestä, merellisestä valasta ja lupauksesta, merivaltakunnan säädöksestä ja määräyksestä, merellisestä avioliitosta, henkisen aviomiehen tai vaimon avioliittotodistuksesta sekä merellisestä myötäjäisistä ja morsiamen hinnoista Jeesuksen veren auktoriteetilla. Jokainen merialttari, suvun merialttari, meripöytä merellisen ruuan kanssa, merellinen pyhäkkö, merelliset epäjumalat vesissä, merellinen noitapiiri, meriportti, suvun meriportti, meriportaali, meriporttikäytävä, pääsypiste sekä kaupankäyntipaikka, joka on minua tai perhettäni vastaan. Paljastu, murru, syty tuleen ja tuhoudu Jeesuksen nimessä. Katkaisen ja mitätöin jokaisen sukulinjan sitoumuksen, toistuvan pimeän kaavan, viivästyksen ja jumituksen, väärän omistajuusvaateen sekä jokaisen uhrauksen, vaihdon ja talletuksen minun elämäni yli, ja irrotan itseni niistä täydellisesti Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Katkaisen ja mitätöin kaiken saastutuksen, riippuvuuden ja himon, unien kautta tapahtuvan ruokkimisen ja saastuttamisen sekä jokaisen voimien tyhjentämisen ja heikentämisen vaikutuksen elämässäni ja puhdistan itseni niistä Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Katkaisen ja mitätöin jokaisen palvonnallisen siteen, väärän identiteetin ja omistamisen, pelon ja painostuksen sekä kaiken häpeän ja salailun vaikutuksen elämässäni ja irrotan itseni niistä Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Katkaisen ja mitätöin jokaisen väärän kiintymyksen ja lojaliteetin, kaiken hengellisen sokeuden ja harhan, jokaisen väärän auktoriteetin vaateen ja ylleni heitetyn manttelin minun elämäni yltä sekä kaiken perheen riidan ja jakautumisen vaikutuksen ja irrotan itseni niistä Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Jokainen meren noituuden ketju, hengellinen seitti, merellinen vaate, merellinen hääpuku, merellinen sormus, merellinen puku, merellinen siemen, merellinen talletus, merellinen vaihtokauppa, merellinen ruoka merellisestä pöydästä, merialttarin vesi minussa tai kehossani, merelliset materiaalit kuten simpukankuoret, merikotilot, helmet, korut sekä jokainen merellinen merkki ja sinetti, joka on minun hallussani, läheisyydessä tai vaikutuspiirissä, hengessä tai fyysisesti, paljastu, syty tuleen ja tuhoudu Jeesuksen nimessä.
Jokainen ongelma, vaikutus tai voima, joka on tullut elämääni kosketuksen kautta merihengen kanssa, saa korkeimman Jumalan pyhyyden mukaisen päätöksen Jeesuksen veren kautta nyt lakkaa toimimasta. Kaikki hyveeni, lahjani ja siunaukseni kätkettynä vesissä tai veden vaikutuspiirissä tule ulos ja etsi minut, palaa minulle nyt. Merelliset noituuden tuomiot ja tuomioistuimen päätökset minua vastaan puretaan välittömästi. Kostautukaa asettajalleen Jeesuksen nimessä. Kaikki, mikä on ohjelmoitu elämääni vastaan vesistä, tulkaa ulos ja kostautukaa asettajalleen Jeesuksen nimessä. Nöyryn Jumalan edessä ja teen parannuksen Pyyttonin otetta vastaan. Tunnustan, että olen antanut tilaa pelolle, huolelle, paniikille, kontrollille, manipulaatiolle, itsesuojelulle, katkeruudelle, anteeksi antamattomuudelle ja epäuskolle. Ja että olen suostunut kuristuksen toimintatapaan, vaiennut, vetäytynyt, puristanut tuskan, kivun ja tunteet sisimpääni, pitänyt asiat sisälläni, jotka olisi täytynyt puhua ulos, ja antanut paineen kasvaa minussa. Annan anteeksi kaikille ihmisille ja auktoriteeteille, erityisesti hengellisille johtajille, joita vastaan olen kantanut loukkausta ja kyynisyyttä, ja luovun jokaisesta kapinasta ja kriittisestä hengestä. Kaikki käärmeet, jotka on lähetetty minua vastaan vesistä, purkaa itsenne kuoliaiksi. Minä tunnustan Jeesuksen Herraksi tämän alueen yli ja sanon irti jokaisen Pyyttonin oikeusvaateen elämässäni. Ja minä kieltäydyn kantamasta enää kuristusta kehossani, suolistossa, vatsassa, rinnassa, kurkussa ja hengityksessä. Alistan koko olemukseni Jeesuksen veren ja pyhän hengen hallintaan Jeesuksen nimessä. Teen parannuksen vanhempia kohtaan kapinoinnista, kunnioittamattomuudesta, Jumalan sanan mukaisesti ja valitsen rakastaa, kunnioittaa ja toivoa pelkkää hyvää äidilleni ja isälleni. Ja nyt Jeesuksen nimessä katkaisen ja mitätöin jokaisen Pyyttonin etäpesäkkeen ja piilopaikan elämässäni. Kaikki sen pesät, kätköt ja ankkurit hengessä, sielussa ja ruumiissa. Ja käsken kaikkien Pyyttonin munien, toukkien ja jälkeläisten, jokaisen kylvetyn siemenen ja lisääntymisen ohjelman, jokaisen myrkyn, myrkkypiston ja myrkkytalletuksen, jokaisen kuristuksen ja kietoutumisen kierteen, jokaisen väijytyksen, seurannan, tarkkailun, suunnittelun ja ansan, jokaisen pelon, paniikin, huolen ja painostuksen aallon, jokaisen hiljentämisen ja tukahduttamisen otteen, jokaisen valheellisen turvan ja kontrollin pakon, ja jokaisen yöaikaisen painajais- ja painostusjakson sekä jokaisen kehon sisäisen puristusvaikutuksen, vatsan, suoliston, rinnan, pallean, kurkun ja hengityksen alueella, paljastumaan, kuivumaan, murtumaan, irtoamaan ja tuhoutumaan, ja käsken kaiken Pyyttonin vaikutuksen poistua kokonaan ilman paluuta. Suljen jokaisen pääsyn ja reitin, ja sinetöin itseni Jeesuksen verellä, ja julistan tilalle vapauden, selkeyden, rauhan, totuuden, levon, eheyden ja terveyden, pyhän hengen hallinnon ja hengityksen vapauden Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Katkaisen ja mitätöin jokaisen pääsypisteen ja tartuntakohdan, kaiken ajoitetun painostuksen sekä jokaisen koukuttavan kehän ja toistuvan kaavan vaikutuksen elämässäni ja suljen ne Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Kaikki voimat, jotka polttavat minua vastaan minun nimessäni uhreja, pimeitä kynttilöitä ja suitsukkeita, kuolkaa koko pahan taakka yllänne. Jokainen merellinen pappi, joka palvelee minua vastaan pahan alttarilla, kaadu ja kuole nyt. Erotan itseni ja irtisanoudun kaikista esi-isien liitoista vesihenkien kanssa Jeesuksen veren voimalla. Kiellän niitä ja niiden kautta tulleiden henkien, kirousten, sopimusten, ehtojen, sitoumuksien, velvollisuuksien tai vaikuttimien vaikuttamasta elämässäni millään tavalla.
Kaikki ne on lunastettu Jeesuksen veren voimasta ristillä. Kaikki pahat aineet, jotka on siirretty kehooni merellisen noituuden aineiden kautta, syttyvät tuleen ja palavat tuhkaksi nyt välittömästi Jeesuksen nimessä. Herra Jeesus, kasta elämäni kaikki osa-alueet pyhällä hengellä ja tulella, jota ei voi tahrata Jeesuksen nimessä. Jokainen nuoli, jonka noituuden voimat ovat ampuneet elämääni vesistä, kastan ne Jeesuksen vereen ja palautan lähettäjälle. Jokainen meren noituuden ketju ja kahle, joka sitoo käteni ja jalkani menestymästä, murtukoon ja hajotkoon palasiksi. Jokainen meren noituuden hautaus rituaali elämässäni perunnu Jeesuksen veren voimassa ja auktoriteetissa. Vapautan elämäni meren noituuden voimien otteesta. Katkaisen ja mitätöin jokaisen pahan manifestaation kanavan, kaiken kodin ilmapiirin painostuksen, kaikki äkilliset konfliktit ja väärinymmärrykset sekä kaiken keskeytyksen ja vuotamisen vaikutuksen hengessä, ja suljen jokaisen portaalin Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Katkaisen ja mitätöin jokaisen leviaattan hengen vaikutuksen minun elämässäni. Nöyryn Jumalan edessä ja teen parannuksen. Annan anteeksi kaikille hengellisille johtajille ja auktoriteeteille, jotka ovat satuttaneet, tuottaneet pettymyksen, laiminlyöneet tai väärin kohdelleet minua. Ja luovun jokaisesta katkeruudesta, halveksunnasta, kapinasta ja kriittisyydestä heitä kohtaan. Pyydän myös anteeksi omia syntejäni, ylpeyttäni ja kovuuttani ja alistun Jumalan järjestykselle ja totuudelle. Irrotan itsestäni kaiken ylpeyden, uppiniskaisuuden, itseni korottamisen ja kapinallisuuden, joka vastustaa nöyryyttä ja Jumalan tahtoa. Murskaan jokaisen sanojen vääntelyn, kiertelyn ja vääristelyn, joka tuo harhaa, sekoitusta, väärinymmärryksiä ja valheellisia tulkintoja. Katkaisen kaiken riidan, jakautumisen ja kilpailemisen, joka kylvää eripuraa perheeseen, ihmissuhteisiin ja seurakuntaan. Mitätöin jokaisen syytöksen, mustamaalauksen ja väärän tuomion, joka yrittää leimata ja eristää minut. Katkaisen kaiken kuristus- ja painostusotteen, joka tukahduttaa rukouksen, ylistyksen, ilon ja vapauden sekä aiheuttaa sisäistä levottomuutta ja pelkoa. Irrotan itsestäni kaiken kontrollin ja manipuloinnin, joka pakottaa reagoimaan, selittelemään ja puolustautumaan. Ja käsken poistua myös kaiken siihen kytkeytyvän päänsäryn ja migreenipaineen, niska-hartia-kireyden ja jäykkyyden, kurkun kiristyksen, rintapaineen, ahdistusreaktion, yölliset heräilyt ja uupumuksen. Ja julistan tilalle Jeesuksen veren kautta nöyryyden, totuuden, selkeyden, rauhan, ykseyden, puhtauden, vapauden, unen eheyden ja terveyden. Jeesuksen veren auktoriteetilla, Jeesuksen nimessä. Jokainen läpimurron kynnyksellä sen varastava, aktivoituva kirous, laite ja hyökkäys. Paljastu, syty tuleen, tuhoudu ja lakkaa vaikuttamasta elämässäni Jeesuksen nimessä. Katkaisen ja mitätöin jokaisen avoimen pääsyn ja oven elämääni, kaiken yöllisen hyökkäyksen ja toistuvien unien vaikutuksen, jokaisen sukupolvien kierron sekä kaiken läpimurron jälkeisen romahduksen kaavan, ja suljen ne Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Jokainen jumiutuminen, viivästyminen ja takaisku paljastu ja tuhoudu tulessa Jeesuksen veren voimassa. Katkaisen ja mitätöin jokaisen kalmari- ja mustekalahengen vaikutuksen elämässäni. Irrotan itsestäni kaiken lonkerosidonnan ja imukuppitartunnan, joka ilmenee kontrollina, manipulointina, takertumisena, riippuvuuksina sekä pakkooireina ja pakkomielteinä. Puristan tyhjäksi ja pesen pois kaiken musteen ja savuverhon, joka ilmenee aivosumuna, sekavuutena, harhana sekä keskittymis- ja päätöksenteko lamautumisena. Murskaan jokaisen purenta- ja painostusotteen, joka ilmenee syyttelynä, painostuksena, terävänä kielenä ja sisäisenä levottomuutena.
Vedän ulos kaiken sisäisen saastutuksen ja vaihtokaupan, joka ilmenee häpeänä, salailuna, likaisena olona, yöllisenä unisaastutuksena ja epäpyhänä siteenä. Kuorin pois jokaisen kalvon, turtumuksen ja kovettumon, joka ilmenee hengellisenä kuivuutena, tunnekylmyytenä ja yhteyden katkeiluna. Veden ulos jokaisen jäykistävän lukon, joka ilmenee hidasteluna, rukous- tai puhelukkona ja toimintakyvyn jumina. Katkaisen kaiken syvyyspaineen ja painostuksen, joka ilmenee raskaana olona, yöheräilyinä ja toivottomuuden aaltoina. Ja käsken poistua myös kaiken siihen kytkeytyvän päänsäryn ja migreenipaineen, niskahartiakireyden, leuan kiristyksen, rintapaineen, ahdistusreaktion, vatsasolmun ja uupumuksen. Ja julistan tilalle Jeesuksen veren kautta selkeyden, rauhan, puhtauden, vapauden, unen eheyden ja terveyden, Jeesuksen veren auktoriteetilla, Jeesuksen nimessä. Murskaan jokaisen minua vastaan käytetyn noituuden astian, padan ja keitoksen korjaamattomiksi palasiksi. Rikon kaikki merennoituuden peilit, joita käytetään seuraamaan elämääni palasiksi, ja irtisanon niitä käyttävien monitoroivien henkien toimeksiannot välittömästi Jeesuksen nimessä. Tulkaa tyhmiksi, mykiksi ja kuuroiksi. Kaikki keräämänne tieto kaikilta ajoilta korruptoitukoot ja tulkoon käyttökelvottomaksi välittömästi. Katkaisen ja mitätöin jokaisen minua vastaan tehdyn tuomion ja päätöksen, kaiken kiroamisen ja ohjelmoinnin, kaiken seurannan ja valvonnan sekä kaiken sekaannuksen, riidan ja mustamaalauksen vaikutuksen, ja irrotan itseni niistä Jeesuksen veren auktoriteetilla Jeesuksen nimessä. Herra, taistele kaikkia niitä vastaan, jotka taistelevat minua ja perhettäni vastaan. Jahtaan ja otan takaisin kaiken omaisuuteni merennoituuden noitapiireiltä. Kaikki paha, joka minua vastaan on tehty merennoituudella, kumotaan Jeesuksen verellä. Käsken kaikkien minua vastaan asetettujen merellisten laitteiden ja välineiden syttyä tuleen ja tuhoutua Jeesuksen nimessä. Kaikki minua vastaan käytetyt hengelliset seuranta- ja valvontasatelliitit syttykää tuleen. Jokainen pimeyden joukko, joka on minua ja perhettäni vastaan, hajoaa ukkosen voimalla Jeesuksen nimessä. Herra, tänään käy kaikkien meri- ja vesivaltakunnan vihollisten luona ukkosen, myrskyn, tuulen ja tulen liekkien voimalla Jeesuksen nimessä. Herra, sinetöin ja vahvistan tämän koko rukouksen sinun suvereenin hallintavaltasi alle. Jeesuksen Kristuksen nimen ja Golgatan veren perusteella julistan, että jokainen tässä rukouksessa katkaistu, mitätöity, irtisanottu ja tuomittavaksi tuotu asia on päätetty taivaallisessa oikeudessa sinun totuutesi ja vanhurskautesi mukaisesti, ja kaikki vihollisen oikeusvaateet minuun, perheeseeni ja kaikkeen minun suojassani olevaan raukeavat ja mitätöityvät. Otan haltuun ja palautan laillisesti takaisin kaiken, mikä minulta on varastettu, pidätetty, vaihdettu, saastutettu tai sidottu. Kaikki hyveet, lahjat, siunaukset, rauhan, ilon, terveyden, puhtauden, unen, selkeyden, kutsun ja hedelmän. Ja julistan niiden palautuvan minulle ja minun huoneelleni sinun sanasi mukaisesti 30, 60 ja 100-kertaisena. Ja kaiken vihollisen kylvön minä kumoan. Kaiken pahan sadon minä katkaisen ja kaiken pyhän sadon minä vahvistan. Suljen ja sinetöin jokaisen portin, reitin, pääsypisteen ja muistijäljen Jeesuksen verellä. Pyhitän itseni kokonaan Pyhän Hengen omistukseen ja julistan, että Jumalan rauha vartioi sydämeni ja ajatukseni Kristuksessa Jeesuksessa. Ja annan kunnian yksin sinulle, kaikkivaltias Jumala, nyt ja aina, Jeesuksen nimessä. Amen.